Joo, kaappareissusta tulin tuossa. Ajattelin, että aamusta heti kaapasta jo immestä hirveästi. Perkelettä on immestä hirveästi. Eikä ne töissäkään perkeleet. No jos ne on lomalla kaikki. Siinähän tuossa emäkissa. Katsotaan mitä kissalle kuuluu. Siellähän se meidän emokissa on. Mitenkäs sinun elämä onko mallilla? Onko mallilla nyt? On myös lääkkeitä naposteltu ja hyvästi on kuisirronna ja ruoka maistuu ja kaikki on hyvin. Jospa se vanhus siitä vielä syödä heinen, niin oksennus tullut. Niin, vanha kissa. Vanha pikkunen kissa. Joo, tosiaan punaisella mierassulla oli liikenteessä. Tuolla on mukava ajaa, on pienruokana. On sen tuolla ollut tuokin E-sarjalainen. Jotain niin minä tykkään sitä 203. Joo, kamera-asetuksia vähän tuossa hämmensin. Miltä se taivas näyttää nyt? Ihan taivaalta. Onko pikkusen liian tummat silmät, ruskeat sukat? En tiedä. Joo, tekoälyltä vähän kyselin kuvausvinkkejä, mutta eihän ne oikein ne onnistunut kyllä. Ei tekoälykään tiedä aina kaikkea. Nyt laittelin no valakatosapaino on. Taitaa 6 tonnissa olla. Voisiko sitä automaatillakin käyttää. Sitten sutteri nyt laittoi Aatolle kuitenkin, niin koitin lukita siihen mitä tekoäly kertoi, niin ihan vituisen se meni. Pitäisi varmaan olla tuossa linssi ja kameran piellä sitten jotain suorinta tämän kanssa, tämän poketin kanssa. Ei veitä sitten pikkusen miinukselle, niin katsotaan miten se tästä mennään. Ja iso arvo on tosiaan 50, minnekähän se on rajoitettu, että sillä välillä huitellaan. Vähän tuossa hakemista näiden asetusten kanssa. Ei nyt loppuunsa ihan samat asetukset päde, mitä siinä Osmo Action 3. Mutta koetetaan nyt hakkea asetuksia joten kouhilleen tälläkin. Sitähän se vähän itellä on, kun en minä kehto hupivilimiä aina tehdä, että testaileisin vaan. Minä aina tiin vilimiä ja julukasa ja sitten kato, että voi helvetti, määnpä tuossa asetukset päin persettä. Mutta en tiedä. Katsotaan nyt. Mitenkäs mulla tuo hokus pokus nyt onkaan tässä? Katsotaanpas se vielä, perkkele. Se on eilen tallivideossa vähän päin helvettiä, niin tarkenteli ja humputteli miten sattuu. Joo, kun siinähän on se single-malli on ja sitten se Konstantti Napoli on toinen vaihtoehto, niin en oikein tiedä miten se tarkennus toimii. Nyt se tarkentaa niinku tuohon, vaikka tuohon kukkaseen. Vaikka minä käännän tuohon. Tai sitten jos painan tuonne, niin se tarkentaa sitten tuonne päin. Joo, enpä tiedä. Eli tämä on se single. No näin se ei humputtele ainakaan. Jossain tilanteessa tämä varmaan on hyvä. Joo, ja sitten on tämä tarkentello. Mutta ihan tämä ok kuvoo kyllä. Omasta mielestä kuvoo ainakin. Ei sen puolella. Joo, että tuo Harley Davidson ottaa tuolta tallista poikkeja. Ja. Ruvetaan taas merissua tuossa laittelemaan. Mä en tiedä mitä tänään keksin, mutta pitää jotain keksiä. Mirsu perhana. Ai niin kun nämähän on mersu on könynä Harlikan selekkä. Herraise. Missä teillä on vipsta? Noin. Tää on tuon mopedipäillä olla sitä.
Ja. Ruveta tätä aatohommelia jatkamaan sitten. Ostin Harley Davidsonin, sillä mä ajelen iltaisin. Mä kävisköhän pikku kieka aikaa. Keli olisi nyt ihan semmonen sopivan. Mitenköhän tekisi? Voisi sitä käydä harlikkata ulkoiluttamassa sen verran. Ei ja mistä tästä öljyäkään vuotto, eikä mitään, vaikka on ite remonttia vähän tehnytkin. No ei, tuoltakaan ei oo tirsana yhtään yli tuolta. No perkele. Nämä ne vähän semmoset hapettuneet, voitais jollain kiihnutte ehkä joskus jolloin. Olisiko ideeta? Kato, ottaa vaikka ensi talven. Sitten tuolta ne pikku ruostekohat pitäis kanssa korjailla ehkä. Mutta muutenhan tässä nyt ei varmaan tarvitsisi korjailla mitään. Tarvitsisiko? Ei kai. Joo, toi on pikku kiekan käydä ajamassa kyllä nyt. Katoilla siitä. Nyt on merisuhommia. Anni kaveri soitti tuossa äsken. Niin oli merisu iskarvilimiä kahtona ja muistan, että hänellä on sama homma. Kansan, niin pitää antaa ne puristimet ja se hylsylaina, niin sopi tehdä iskarahommia. Joo, mutta lasketaanpas mersu kuitenkin niin alas tuosta valaamis. Täällä on työkalut pitkin vittuutta. Tässä pien siivousta suorittaa. Otetaanpas nuo puristimet ja tuohon valaamis. Päässä tuota. Mihinkäs mä laittaisin, mä löytys tuosta. Siinä on ne. Sitten vielä. Se hyllys. Missäs meillä on se hyllys? Tuossa. Eli tämä on tämmönen. Eikö se tämmönen. Minnekä se tarkentaa paska? Joo, no pannaanpas hylsäkin tuohon oottamaan. Kaikki on siinä sitten valmiina. Joo, lasketaan mersu alas. Päässä on sitten näitä. Minä varmaan tänne ruppeen rapsuttelemaan näitä. Kahtokkepa kun sillä uutta iskaria. Ai. Ai kun alas. Joo, minäpäs haen vähän kampetta pielle vaan ja lähden pikkuleenkin ajamaan tuolla rätkällä. Joo, tämmöset pöksyt ostin tosi. Ajuvarkut. Ihan jees. Mukavamman tuntuu, että ne on kuin tavanvarkut. Polovisuojat niissä on. Semmosta. No ei kun ajele. Onpa kypärän linssissä paskaa. Olikos mulla jotain putsasainetta? Missäs mulla on se putsibum ainetta? Bum ainetta tuosta laitetaan kybällä. Aika hyvin lähtee tuolla
motuuli, helmet ja visor cleanillä moskat poikki. Oikein hyvin. On hyttystä tarttunut. Äsken ihmettelin, että mitään täpliä mulla on takissa. Saatana noita ötökköjä. Tuollahan tuli jotain tuossa aarinkolinssissä. Elää vähän mähkiä tuo. Mistäs tämä lunksahtaa tuonne? Joo. No kylläpä sillä nyt näkyy tuossa. Joo, minäpä lähden pikkulenkin ajamaan tuossa. Kerran aurinko vielä paistaa tänään ainakin. Huomenna ei välttämättä, eikä ylihuomenna. Jos ajaisi tankille tuosta ja vaikka Lapinlahden kautta takaisin, niin tulloopahan pikkulenkki ajettua. Nyt on Mersun kanssa mennyt taistellessa, niin ei ole joutana ajelemaankaan oikein. Joo, onhan se mukava käydä tuossa pikku lenkki ajamassa. Onko mikrofoni päällä? On. Oikein hyvä keli. Ja hyvät on housut. Ja vaaleanpunaiset paavopesuusinisukat. Ne pitää olla aina. Joo. Tankkoomassa kävin ja pikku kiekan heittämässä Lapinlahden kautta kotiin. Ihan mukavat. Onpa puuarmoja perä. Nyt mä rupean Merssua varmaan rassoon.
palataan asiaan. Aiku hää.